alkoholismi ongelmassa varmaan joo ja sinne. In 1922, Mallory was about to enter one of the few places on Earth that was even more I tell you what, it tastes like history. All right, we've reached a high enough level to get to Earth. On that expedition, that Conrad Anker discovered a corpse about 300 meters beneath the site of the lost ice pick. Seasoned veterans like Conrad Anker and Graham Hoyland are of the opinion that they did not make it. Alright, we're here. We're here, baby. Before you comment on the modern day's video, Mortal Tanks. Being sponsored by Someone's here! Niin, ei saa valittaa. Niin apulainen on täällä. Merry Christmas! Mitä teet tänne takaisin? Jokin iltaisin varsinkin vähän siellä kuku crazy. Istu alas. Hyvä. Sä et ottaa kuvia. Kattoo kameraa. Odota, katso tänne. Kukaan ei jaksa kuunnella sitä. Jollakin on miettinyt, että se on jotenkin kuunnella. Drunken decision. Mä näin yhden videon TikTokissa. Se on kyllä se. Ihanasta pemmen Sleeping. Pyytää scraps. Oh, scraps. Scabs. Scabs. Papi, tuu tänne. Tänne näin, mä oon täällä. Se niinku haukkuin lowercase tone. Tushiras. Tuu tänne. Ei kellä on ruokaa sulle? Niin, we all started eating. Turhaa sä sieltä omenat. Ai niin joo, Antti on kyllä ainoa, joka syö, sen takia se kerjää sen pöydän. Se on silleen oh yes. Onko se hyvä, Antti? Do you enjoy? Tää on kyllä mielenkiintoinen. Kirpeetä. Joo. Joo. Mä tykkään lihasta, sit nää muutkin jutut täällä on aika hyviä. Tää kirpeys, tää kyllä niinku säikäyttää mua vähän. Mitä? I'm number one. Mikä vittu toi oli? Driftaat se, jos sä driftaat muuta pari sekuntia, saat sellaisen pikku boostin. Joo, tolleen. Papi! Oi! Kun sä tuolle kiinni, se on vaan huomioon. No saavat kolikoita. Kolikot lisäis on nopeasti. Tut. Haluatko huomiota? Tuu tänne näin. Niin. Heitettiin ulos sohvaa tää tyyppi. Oi, ei halua. Aa. Mä itse asiassa en aio ottaa sille ensi jouluna sammakkoa. Ehkä voi ostaa sinne. Tai ostaa sinne joku lapsen. Tiedätkö ne vittu kummilapsia tuolta Afrikassa? Että sä voit ostaa sellaisen vittu kummilapsen! Mä aion ostaa sille sellaisen vittu kummilapsen. Nyt sit sä vittu joutuu poskittelemaan sille. Kun se vipaisi sitä. Niin! Säkin tulee postista, että kummit ry vittu. Poskikosteessa jamalla. Piirtänyt Nikolle joku paskan Mä laitan Iljalle. Alright, mä avaan lahjoja. Eiku mä annan lahjoja, mä avaan. Anna. Mä aloitan tästä. Kuiskaan minulle tulee homosti. Mikä? Se on sulle Jesse. Hyvää joulua Jesse, toivoo anabuli. Kuiskaan minulle silleen homosti sydän. Verta käsissämme. Suskille.
Love that, thanks. Sinun silmiesi tähden minä täältä lähden. En oikeesti. Ant-Man. Oh, thank you. Okei. Antti pelkkää loverkosuun. Ihan Antti kiitos. Nikola Hestemään. Anna Versi käsissä. Suski pukkitoi lahjoja. Oh no, for me, I've been a good girlfriend. Yes, you have. Mistä toi hengittää? Ahdistaa sinua. Se on kuuma, musta tää on heat blanket. Aha, no pitääkö se laittaa kiinni? Se laittoi sitä pienemmälle toi. Sir. Sinulle. Joku aasialainen opetti mulle YouTubessa, miten mä pakeutuin. Wow. Shiraz! For me? I got gifts too. I didn't know. Papi, kato. Antti! Oh my god! Welcome. Oras! Oh! Mä olis voinut transporttaa se. Thank you. Yes! Niin. Kun ihan käyttänyt tällaisia lampoja. Voi ihana. Wow. On jännä jättää. Kenen tää oli? Ai, se oli sulle. Siellä on käsin tehtyjä korvetteja. Älä nyt spoilaa. No niin, mutta mä halusin sanoa, että noi on ihan kuule Kruunhaasta ostettu. Todella sellaisia, ei oo mitään vitun patserissa. Ei oo mitään patteria. Jes, ei tää ollut sun. Oh my god! Lauri. Voi vitsi. Eiks tää Lauri ollut sulla? Thank you! Joo, siis my hair makeup and shit. Joo. Wow! Wow! Oli paketoitu pieni. Saadaan humua. Tuli siellä mulle silleen komposti. Aww. Oh, it's a tea mug. Thank you. Drinking dice. I drink you guys. Miksi sä oot antanut mulle lampaan? Nyt sä kertot mulle jotain? Grinch. Kyllä. Mitä? Niin, se ainakin ennen oli. Tää jalka meni paskaksi, kun se tippui. Jalat on rottaa. Voi ei. Tää ei koskaan enää seiso. Voi vittu. Sait lampaan. Why? What are you trying to tell me? Se pitää liimata takaisin. Vasti Chrissellekin lampaa. Mikä vitu lampaa? Ei kiitos aivan. You like it? Se on. It's cute. Oikeesti mä oon tarvinnut sutkin nipit, jos on aikuistuminen on sitä Joo. Ihan, I love it. Yay. He'll make it. Happy you like it. Krisse. Mitä? Ole hyvä, olkaa hyvä. Kiitos kaikille lahjoista. Eiks meillä ollut silas? Eiks meillä ollut se joku kukka, se vitun vaasi, jos oli tällainen pattern, tai niinku sä näet täältä? En mä usko. We had like a vase that was like white and blue. White and blue, joo. Se on nyt purple. Niin. Oh my god. White and blue, joo. Nice. Very cool. Mä sain ihanan mukin. Tän on ollut aika sellainen. Oh hell yeah! Ja mä Ei ole maksa pääkalloa siitä. Oh hell yeah! Joo, se on mukin. Mä oon Animal Crossing mukin. Oh, hell yeah. Oh my god. Kiitos Silsi. Se on sepä. Ihana. Eikö se koko ton niinku pääkallo kiitäjänkin ei? Ei, siis tää on myös se levy. Mä mietin, että haluaisin ostaa sen pääkalon. Wow.
Olisiko täällä pitänyt olla jotain muuta, kun siellä oli vaan tää? Joo, se on Okei, koska on niin iso paketti, ja se on tää, niin vaan silleen houdaan. huomenna. Joo, I got avocados. Avocados. Avocados, kato mitä mä sain. Mut siis ne teki hyvää työtä, oli tosi Cactus. A little sheep. Earl Grey classic. Se on tullut kyllä. Mut ne oli tosi ihania. Se kundi, joka teki ne kasvua, niin oli 8. Oh my god. Just näin oli pari viikkoa sitten. Se on tullut aloittanut 15-vuotiaana siellä yhdessä. Ja niillä on semmoinen Kindermax-koulupaikka. Se on aika. Mitä tää on? Games on a keyring. Joo. Se oli realismi tai itse. I love it. Thank you as well. Voinko säkin saada mukin? Joo, mä sain lampaa. Yes, me too! Oh my god. Ihana, että sä koordinoit mun yhdessä lahjat. Oh my god, me voidaan ottaa teetä meidän salismukeista. Suskilla ja Krisselle ihan sama. Niin sitten ei tuu mitään Sitten ei tuu mitään. awkward momentteja. Ei mitään perua. Ei oo mitään. Aa. Mä sanoin, säkin soit sukkia. Sä oot Tetrissä. Oi missä? Nice. Mä oikein, että sä oot pelannut. Tää on kyllä oikeesti ihana. Thank you very much. Mikä toi on Jesse? No niin, tässä on Tetrissä. Wow. Käsikonsoli. Vittu joo. Asia, mistä kuuluu ääni. Ne on kiinnostuneita nyt. Okei, mikä I tää on? want to see. Oh, mikä? Vittu. Se on niin pieni. Joo, mitä? Nice, oikeesti toimii. En uskonut tätä. Ei, mä hävisin. Okei, no, saaks toisen pelin vaihdettu? Monta eri peliä. Pitäis olla. 23. Ai sitäkään on jo. 23 eri peliä. Joo, tässä on nyt Tetris. Se on sellainen wishlist ostettu käsikonsoli, missä lukee 5000 games. Joo. 5000 games. 5000 PlayStation 5 games in one little box. Niin. Se tulee aina kun... Se on aika raro, jos on eka, mutta jos sen saa, niin se on... Miten pikkuinen huuto siellä? Sit se on GG. Äijä, mitä tapahtuu? He's asserting his dominance. Oh. Ei vittun... Ai, nyt. Ei, vitun NPC! Ei vittu. Vittu mä snaippaan Luigi. Big Mouth. Mä snaippasin! Meillä on täällä, kun kaikki muut syö ja juo kaakaota, niin meillä on ahkera. Baby! Husbandry tuutti. You're doing, oh my god, you're doing very good job. Onnistuuko? Kato, joo. Täällä on kaakaota whenever you're ready. Toi on niin iso toi kasa. Kato, siellä on dude, sellainen hommeli. Siinä voi surffata. I know. Siinä voi uida. Kuinka paljon sä meinaat lapioida sitä? Mä otan vaan tästä nää vielä. Onko se niin? Sä oot niin utelias. Sinne ei noin mennä. Sinne meni. Cover up. Se on vieläkin siellä. Ai että. Missä? Mitä? Hyvää soppaa. Aa. Tää on niin hyvää. I'm happy you like it. Kade! Otitteko te riisiä siihen? Good, hyvä. Ihan vitun hyvää soppaa, Christian. Syökää niin paljon kuin sitä on. So good and tasty. So nice and yummy. Joit sä röyssä sun kaakaa? Vähän maistoin. Oliko hyvää? Oli. Hyvä. Mä laitoin oatluja sinne sekaan. Okei. Ei mulla on kermavaahtoa, hei. Ei vittu. Mut se on hyvä siellä, jos se niinku driftaa poissa. I do. Ja okei. Yay! I keep improving! Yay, kato! Yay!
Ei paha, ei paha. Ai. Näyttäkää niille. Between the Happy legs. songs. Okei. Oho, tää nyt vetää niinku inverted. Okei. Naulakalentien yksi liitto, mekin naulakalentien yksi liitto. Nu är det frantic. Usch. Nice. Ei! Shit just going on. Oh! Oi! Ah, fuck! Haluan tietää, ketä Antti Nyö sanoi väärin tällä ohjaajalla. It's my alternative strategy! Ei, mut sun tyyppi daivas jostain syystä. Se vaan daivas. Ei sillä toi ole hyvä taktiikka. Tää on mun mielestä aika hyvä taktiikka. Eiks äsken sun tyyppi vaan daivas? I don't know, musta se on vaan auto niinku emote. Tommoset. Ja nyt... Oi. Me tuun jehu. Hello. Hello. Täällä on yövalo tässä vieressä, jos sä haluat. En mä tarvii, mä voin olla ihan pimeydessä. Okei. Okay. It's here if you need. Hyvää yötä. Kiitoksia. Mä tein sus burriton. Vittu. Laitan itselleni jonkun herätyksen. Burrito. Soran. Kuka on Soran? Kuka on Sorban? Open. Sorban. Opening the present. Oh no, okay, yes. Joo! Toi menee I vitun can lähellä. manage these nuts. These nuts. Hold up. Wait a minute. Something ain't right. Struggling. It's okay. We all have Haluan those melkein days. tehdä hävyttömän ja... Tee vaan. Hold on. Se on sun pakettis. You can do whatever you want. Mut se on hieno paketti. Mitä mä tein väärin? Et mitään. No niin. Number one. Good. Shoelace. Shoelace. Thank you for the Christmas present. Oh, you are welcome. Right. You deserve it. Everyone deserves presents. I smell Ei! chocolate. Maybe, possibly. Oho. Pair of socks. Maybe. Missä niin päättelet? Hajusta. Hajusta. Haisee hikiset sukat. Yep. Nice. I love this. Thank you so much. Aww. Sä näet niin söpöltä. Aha! Tippasitko sä? 10/10. Sinä olet oikeassa. Mistä tiesit mä tykkään Kinderistä? En tiennyt. Ui vittu. Nice. Now it can be Honto Japanese. Yes. Vai Pick up sticks. mitä nää on? Pick up sticks. Nää näyttää jotain isolta hammastikuista. Sä voit iskeä muijia niillä, kun on pick-up sticksejä. Let me show you a trick. Alright, very nice. Let's check out more of this. Insert. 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 Nice. Pitää mennä vähän lähemmäs.
No tiput on siis pelilaitot Peli. tavallaan. Onks se siinä? Ne pitää jotenkin muistaakseni stäkätä ja sit ottaa sit yksi kerrallaan. Vähän niinku joku Jenga tavallaan. Aina tikulla. Sydän. Heart. Jee. Mä tiesin, että tässä olisi Sinä olit taas oikeassa. HM. Onko siellä Spaceman? Se on Spaceman, joo. Spaceman, Spaceboy kebab. Very nice. Thank you for the Christmas present. You're welcome. I am eternally grateful. Nice. Aww. Space Soron. Space Sorban. Kuka on Space Sorban? Nice. Thank you. I will put these away now. Like an NPC would. Very nice. Thank you. You're welcome. Älä unohda sitä sinne muuten. Ei. To the wall. Yes, to the window. No. Miten se menee? Sweat drop down my balls. Thank you, thank you. Ole hyvä. Yeah. Yes. I know what I'm doing. Man, that's rough. Man. Se on sun paperi vielä lattialla. Ai. Ai. No. Loppuhäänestä. Laurita on ihan vitu vahva. Boy, what you doing? Martin Luther King. Mitä tässä on? Kaakaota ja rommia. Good job. Mutta se on ehkä vähän liikaa rommia. Druid-vaihtumistarkoituksena. Tässä on Jessen joululahja. Niin mäkin luulin. Mitäs teet? Siis mitä sä pelaat niinku? Ei, siis kyllä mä tänään jo. Pelaat sä golfia? I am Mä join fighting life. Siis Kauhuleffassa ehdottomasti se kuolee ekana ihan vaan sen takia, että mä yrittäisin seduussaa sen psykopaati. when something scares you, just fuck it. Yeah. I'll go and fuck Mike. Fuck my... Mä unohdin, että mä näin itteni tästä. Mä kuvaan tälle double. I see myself. Double penetration. Perkelöitynyt. Okei. Okay. Miltä susta tuntuisi, jos mä yrittäisin nuolla sun karvoja? Nasty man. Mä ajattelin, että jos mä ottaisin vain yhden nännillä. You know, to want to suck on and want to... Play with. Sitä mietin myös kielikorua. Siis. RNG. Kielissä oli ihan hauska. On ihan hauska. The last. It's too much fun. Hello. How are you? I am being a devoting mama. Filming the children. Kaikki hyvin? Yes. Jee. What's this girl? Let's go. Odotin joku. Ai se kuorsaa. Oh, that's so cute. I got this. Yes. Have fun. Joo. Miksi Tässä. mun Joy-Con? Mussukat pelaa. Mä en, kato. Tää mitä tää tekee?
Tää niinku, kato, mä teen näin. No, tää on ihan vituilla. Ihan vittu saa Kaksi, uidun. Danny boy. Niin, älkää muutako. Lopettakaa se kova äänisyys. Don't mind me. I am pregnant. It's yours. Finally. Can I have it? Joo, mä sanon. No. Siellä vete. Mixed signals! Siellä. Can I have it? Wow, very close. Siellä on mun ja Jessen laulu. Mikä sen nimi on? Mä tiedän. Mä tiedän, mikä se on. Kusika. Se on gender Se on gender neutral. Olipa kusipää. Se ei oo meille selvää, niin se on... Mikä on arabiaksi kusipää? Ui joo. Oota, mä tiedän nää. Oota, mä tiedän. Lahmar. Ei oo lahmaa. Lahmar. Ei, se on... So close. Lahmar. Waleja ars. Ei, mut se on sanova bitch itse asiassa. Mikä on? Vielä paremmin. Waleja ars. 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 Ars! Se on ars. Sieltä tulee arska. Se on arska. Pitää seistä ylhäällä. Baby arska. Mä ehkä haluun vesillisen vettä mun päätä alkaa sarkoa. Do it. Honestly. Cut your ass, miss your sex over. Oh! Taputtakaa minulle. Minä tein sen. Jee. No. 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 On haurika. No. Mä alan kohta puoliin lähteä. Jee. Oh. Third time's the cha-cha-cha-cha-cha-cha. Cha-cha-cha. No toimii se. Onks tepla? Okei. Tuolla ei tapahtuisi oikees elämässä tolleen. Ei se vittu jää tohon. Mr. Sex. Winnie, Winnie Pooh. Winnie Pooh! Y'all never farted before. Actually, I haven't. Krisse, ihana ilta oli. Kiitos. Oh, thank you. Mulla oli aivan loistavaa aikaa täällä. Me too. Me too. Happy to hear that. Don't forget Rotta. Totta. I'm right here. Rotta totta.